Mitä helvettiä? Tuleehan Brunokin kahtomaan. Luuntako tiellä tuossa? Kello on 7 torstaa aamulla ja teillä on tämän näköistä. Lunta tullut kuin Esterin persistä. Viikon piästä on vappu saatana, niin tiellä tullut lunta taivaan täältä. Sehän on perjantai ja mustamurjani on täällä kaappakassi. Mustamurjani on täällä jo kaappakassi videota tekemässä. Niin. Tehdäänpä kaappakassi video. Reissumies tää. Tosi tummaa. Perkele. Kermajuustoa. Totta kai punaista maitoa. 3 pötykkätä. Juhlamokkaa. Tumma paahto. Kananmunia ja proteiinia. Proteiinisetti. Nyt ei ole kananfilettä tullut ostettua, että minä varmaan toista kuukautta vetänyt sitä kananfilettä joka päivä. Sitähän on kysytty, että no syötkö sinä pelkästään sitä kananfilettä, vaan no en. No en minä pelkästään sitä syö, että minä laitan sitä vaikka minkä sekka. Tumman makaroni, tumman riisi, sekka, leivän piele, mihinkä tahansa. Nyt on kananmunia tullut vejettyä tuossa enemmän, että kohta lähtee tuossa jumpalle vasta ja ei siinä mitään. Tämmösiä uutisia, raiskeja murhaa pääsemässä vapaaksi. Ensimmäisen tuomisen mies saa vuonna 1993, jolloin hän raiskasi 13-vuotiaan tytön Tampereella puukolla uhaten. Seurauksena oli vajaan 3 vuoden pankkeustuomi. Mies vapautui syksyllä 1995, eikä kun ollut 2 kuukautta, kun hän murhasi 15-vuotiaan tamperelaistytön veitsillä silpoin. Mies oli tuolloin naimisessa 2 lapsen isä. Hänet tuomittiin elinkautisen murhasta. Kun tuomittu pääsi kesällä 2005 3 tunnin vartiottomalle lomalle, hän iski jälleen. Tällä kertaa uhrina 4-vuotias lapsi, jota hän käytti seksuaalisesti törkeästi hyväksi. Oikeus langitti hänet tästä 1 vuoden ja 3 kuukauden lisätuomio. Hovioikeuden päätöksen mukaan Hussein pääsee ehdonalaisen vapaatteen 1. syyskuuta 2016. Oi hyvä isä sentään, minä sanon tuossa. Se laki kun olisi ollut, että näitä kiennytetään silloin kun rikos tapahtuu, niin näitäkään ei olisi tapahtunut. Se olisi jäänyt siihen ensimmäiseen hommaan, mutta... Ja näitä elukota suojellaan viimeiseen asti. Minä olen koettanut aiotakko, että tämmöisiin laitetaan sitä rahoa ja sitten joltain veteraanilta karsittaa niitä rahoja pois. Se on niin hirveä häppeä niitä veteraaneja. Se on niin hirveä häväistys niitä veteraaneja kohtaan jo, että ei helvetti. Tämä viettelö sillä vankilassa kuule muina miehinä kuule kaikessa rahassa elämätä ja muilta viijan rahat pois. Ja se on jännä sitten, kun sinä kerrot mielipiteitä näistäkin ja tuolta näin, niin sitten sinä olet rasisti. Ei sillä mitään tekemistä ole minkään rasismin kanssa, että suojellako näitä sitten pitäisi. Mulle se nyt on ihan vittu ihan sama, jos joku pitää rasistina, niin saatana siinäpä pitää, mutta kyllä minä ainakin uskalla omaa mielipiteeni sanoa. Joo, lähettäpä sitten salille päin. Vanha kunnon stuntpaikki tulille. Tieltäpä sitä tulla nyt. Yes, in next Thursday is the... What is the party name? It's in Finnish it's Vappu. What is the name in English? Serpentine party. Next Thursday is the serpentine party. Yes, everybody is shooting serpentine and fucking ilmapallo. What is the
AR-pallos. AR-pallos and drinking champagne and all shit. It's the serpentine party, yes. Oh. Oh, that was fun. It was a fart. I have a radio station in Serpentine Party. I do the radio station and then I go to the town in the evening and I go to the town in the evening, then I go to the town in the evening to the disco. I dance in the disco and mutta mitäs ihmiset veinnoitte vappuna tähän? No Bruno! Nyt lopetas tuo trollaaminen vittu. Nyt loppu tämä trollaus. Nyt loppu trollaaminen taas. Niin mitäs ihmiset veinnois vappuna? Meinaisitteko ottaa simaa? Mutta eipä tässä tämän kummasempia. Minä olen tuossa jonkunlaista koostetta tuos videosta, pottukorrakoostetta tehnyt. Pitää jossain vaiheessa kahta, jos minä saan sen tänne. Linjalle vielä sen koosteni ja näin pois päin. Hei hei kaikille! Muistakaa nuolla pillua ja pillyreikää.